mukana, eli mistä toi lähti koko synergia? Oli siitä semmosesta leikkaa. Ei kilpailutukselle, kyllä ihmisoikeudelle tämmöseltä. Niin. Kansalaisaloitteesta. Ja mä nyt kerron aika vähän, että 17. päivä joulukuuta meillä on tämmöiset kunnalliskahvit, klökit. Eli sen tarkoitus on osalta, että me puhutaan näistä asioista, mitä täälläkin ja klökin ääressä. Mutta siinä on toinenkin tärkeä juttu, että siinä, että 2017 mulla on tämmönen ilo ja suuri kunnia on ryhtymässä kunnanvaltuustoon on ehdokkaalla ja keskustan listoilla täällä Helsingissä. Elikkä mitkä on, mulla on, tässä mä kerron nyt vähän mun teeseistä. Mulla on kolme tämmöistä tärkeitä teesiä, jotka tulee olemaan mukana. Ja mulla on ilo ja kunnia, että mulla on tässä huoneessakin semmoinen henkilö, joka tulee olemaan minun tämmöinen avustaja, eli Markus. Eli Markus rupeaa olemaan niin kuin mukana tässä minun suuressa projektissa. Et jos mä pääsen sinne, niin varmaan mä oon ensimmäinen kehitysvammainen Suomessa, joka pääsee kunnanvaltuustoon. Et pidetään peukkuun. Ensimmäinen minun teesi, eli mulla on kolme tämmöistä. Mä oon itse ollut monta kertaa, pari kertaa koulussa. Kaikki tiedätte, kun opiskellaan. No mua rupes vähän niin kuin häiritsemään se, että silloin kun minä, niin mä oon opiskellut itseäni kylmäkeksi. Mä oon opiskellut itseäni lastentarhanopettajaksi. Niin mä en oo päässyt kertaakaan tekemään töitä, mitä mihin mut on koulutettu. Meillä annan teille esimerkin. Mä soitin tuossa yhdelle mun opettajan kanssa, silloiselle opettajalle kanssa tuolta Roivora ammattikoulussa. Me soitettiin yhteen leipomoon. All right, tälleen niin kuin, että okei, soitettiin, että mä kerroin niin ja näin, että minä olen Sami Helle. Mä lopetan koulun tuossa 4 päivän päästä ja tälleen, olisiko teillä töitä? Kaikki meni hirveän hyvin, mutta sitten viimeiseksi, ai niin, yksi pieni asia, minä olen kehitysvammainen. Click. Klek. No okei, mä ajattelin, että okei, mä sitten uudestaan soitin toiseen paikkaan. Sama juttu. Kolmanteen paikkaan. Sama juttu. Sitten mä päätin, kun puhelimitse, kun ei tää toimi, niin mä menin 4. itse sinne, niin sitten sit siellä on niin kuin, että alright, kaikki meni hyvin, alright. Mä olin, että se meni ihan nappiin. Mut sitten tuli semmonen viikko sen jälkeen, kun ne oli puhunut siellä. Sitten nämä muut työkaverit oli ollut näin, että jos toi tulee tänne, niin me lähdetään täältä kävelemään. Eli siinä oli ollut tämmöinen, että niitä työkaverit oli mennyt siellä porukassa, niin kuin näin, että pomolle sanoi, että jos hän tulee tänne, niin me otetaan ja mennään toiseen toimintapisteeseen. Et furatkaa vähän, että silleen, että kun tässä olisi huom. Mä oon niinku, onneksi mä oon löytänyt paikan niinku Lyhdyssä, mistä mä tykkään hirveästi muusikoida ja muuta. Mutta kyllä mä olisin sen koulun jälkeen halunnut tehdä sitä, mihin mut on koulutettu. Et se on, toinen on se, että mihin mä haluan kans laittaa niinku muutoksen, on hirveän paljon laitetaan rahaa niinku erityisopetukseen ja kehitysvammaisten koulutukseen. Ymmärrättekö? Et mä oon ollut 3 vuotta 2 kertaa, 6 vuotta yhteensä, ajatelkaa, ja lopputulos oli 0. Se on yksi. Sitten toinen on tässä niin kuin, tästä kilpailutuksesta. Eli kilpailutusta mä en hyväksy, koska kun se on, niin kuin, se on semmoista, että kun kilpailutetaan, niin kilpailutetaan tätä niin kuin tavallaan, käytetään sitä väärällä tavalla. Miksi mä en hyväksy sitä, kun ei kehitys, että vammaista itse ei pyydetä niin kuin pöytään istumaan, että
Okei, Sami, esimerkiksi, mitä sä tarvit oikeasti? Mitkä on ne palvelut, mitä sä tarvit? Et jos me, ja mä ymmärrän sen, että kun, jos on talous on tiukassa, ja jos pitäisi vaikka kilpailuttaa, mutta kilpailuttakaa niin, että se henkilö on siinä pöydässä mukana, ja tehkää ne palvelut semmoiseksi, ettei tarvitsisi niinku kilpailuttaa. Et silloin kun on tätä niin sanottua oikeasti sitä, että sille ja mun mielestä toisaalta on se niinku, että tämä kilpailutus on niinku, että säästötoimenpidekin, jossa ainut tällä hetkellä kehityshommaiset kärsivät. Kun mä puhun nyt omista palveluista ja omasta näkökannasta, että tämä on vaan ainut tapa, että millä taas niinku leikataan ja mukaan sitten tehdään tätä Suomeen hyväksi. Ei. Sitten kolmas on tämä kun olen ollut näissä toimintakeskuksissa aika pitkään töissä. Ja se, että mulle tulee ainakin yksi, joka tulee olemaan maaleissa aika semmoinen suuri, on tämä niinku, että elintaso. Kun minä tällä hetkellä se on niinku, oli 3 euroa oli se mitä me saatiin. Mut nyt se on jotain 5 euroa. Se on vähän noussut. Mutta se ei ole mitään niin sanottu niinku hurraamista. Et se mikä kun mä rupean, niin ainakin yksi asia minkä mä tuolla valtuustossa laitan niinku läpi ja ainakin lupaan, on se, että mä yritän nostaa sen niin, että kehitysvammaisille, jotka ovat tämmöisissä toimintakeskuksissa, niin se olisi sitä 12-14 euroa. Eli kai se, että se olisi ihmisarvollista ja tämmöistä, että ihmisellä olisi hyvä olla. Et mulla se niinku tavallaan, niinku, mulla on moni ystävä, joka on toimintakeskuksissa töissä, niin on huomannut sen, että sitten kun se ei vastaakaan, se tekee hirveän paljon töitä, niin ne masentuu, kun se ei ole mielekästä työtä. Että se mielekkyys on, että siis työssä on se, että okei, on ruokaa, on kaikki toimii ja tälleen, mutta sitten sä et saa sitä, että se korvaus ei niinku matchaa sen työnteon, mitä sä laitat niinku, tavallaan niinku minäkin. Mä laitan hirveän paljon tunteja lyhtyyn. Mä en tiedä kuinka paljon mä edes laitan hirveän X määrä jotain tunteja. No tietenkin mä haluan, että se tuntimäärä vastaa sitä, mitä mä saan tavallaan käteen. Niin kuin kaikki, jotka tekee töitä. Niin. Et mä en oo niinku mä en oo niinku, kyllä mä niinku muusikkona niin mä saan vähän pikkusen enemmän, mut sekään ei oo mikään silleen hurraa. Välillä niinku hurraavista. Sitten mä puhun vähän niinku toisesta elämäntilanteen muutoksesta. Kun puhutaan tästä asumisesta, että kaikilla pitäisi saada olla mielekäs asuminen. Mulla on onni tämmöisestä onnettomuudessa, että mä sain tuossa, oliko se niinku 4 kuukautta sitten, tämmöisen mahdollisuuden. Oliko vai 3-4 kuukautta sitten, mulle kerrottiin, että tuohon Helsingin kaupunki ostaa palvelutaloihin näitä tämmöisiä koteja.
Ja mä menin sitten tutustumaan tähän mahdollisuuteen. Ja mä oon nyt ensi viikolla muuttamassa omaan kotiin. Eli mulla on vuokrakämppä. Se on palvelutalon yhteydessä, eli mulle tulee sieltä niinku tukia tälle. Se on 430 kuussa ja mulle kuuluu sitten vesi ja sähkö siihen. Eli meitä on 6 kehitysvammaista, jotka nyt muutti siihen tällä hetkellä. Ja sitten siihen tulee vielä 8 muuta. Eli meitä on 14, jotka muut tulee siihen asumaan. Sitten meillä on tämmöinen Paula-koti, josta me saadaan tuki. Eli sieltä tulee aina tämä tukiasunto. Eli tämä tarkoittaa sitä, että mä oon nyt tuolla omillaan. Paitsi silloin, että mulla on kerran viikossa tulee toi ihminen katsoa, että kaikki on kondiksessa. Ja toinen, mikä tuohon asumiseen on se mulle tärkeä, on se, että vammainen itse pitäisi olla, tätäkin mä tuun niinku pitämään yhtenä tärkeänä tuolla kunnan politiikassa, on se, että vammainen itse saisi päättää, missä kunnassa se itse asuu. Yksi. Mikä on se asumismuoto? Kaksi. Ja kolme, että hänellä olisi se päätösvalta, että ihan alusta saakka, mitä hän itse haluaa asua. Jos se on, jos se on asuntola, sitten se on hänen itse oma päätös. Jos se on tukiasunto, hänen oma päätös. Tämä oli minun oma päätös. Mä olin 12 vuotta venannut asuntolassa tätä mahdollisuutta. Sitten kohdat tuli mulle kysyä, että Sami, no, mitä sä aiot tehdä? Meni 2 sekkaa, että mä lähden. Me mentiin käymään siellä paikan päällä. Mä katsoin kaikki nämä asunnot läpi. Ja nämä asunnot ovat jokainen 33 vähän päälle. Neliö, yksiö. Mun on 33,2. Ja ootan sitä hirveen onnella. Ja jotkut niinku, moni mun asuntolakavereista haluaisi niinku muuttaa yksin. Mutta mä tiedän, että ne ei pärjää. Okei. Sitten pitäisi olla sitten ne, mun mielestä ryhmäkodit ja tämmöset toinen, ne pitäisi olla sitten semmosia koteja, missä itse kukin haluaisi asua. Eli sit kun muuttaa jo uuteen kotiin, niin pitäisi olla siinä alussa saakka, että minkälaiset tapetit ne haluaa. Eli itse kehitysvammainen itse siinä päättää, että mitä haluaa. Minkälaiset huonekalut, niin kuin kaikki muutkin ihmiset, jotka muuttaa. Tää on ensimmäinen kerta mun elämässä, milloin minä saan päättää itse, mitä mä otan siihen kämppään. Kun tää on nyt vuokrakämppä, tää on minun oma kämppä. Eli tässä on nyt esimerkki. 12 vuotta minä. Mulla oli aina niinku, että kun mä menin asuntolaan, niin ne oli niinku jo valmiina nämä huonekalut siellä. Valmiina nämä huonekalut, valmiina sänky, valmiina kaikki silleen niinku, että tervetuloa kotiin. Mä olin vähän niinku silleen, että mitä? Mitä tässä niinku, että pitäisi tehdä? Eli se on todella se mie sille. Sitten mitä mä toivon kanssa niinku kunnallispolitiikkaan oikeesti, että kun mä viitotan tätä tietä, että tasa-arvon merkeissä tietenkin, jos tuolla on muitakin kehitysvammaisia tai muitakin vammaisia, jotka haluaa mukaan politiikkaan, niin mä yritän sitten vähän avittaa niitä henkilöitä sitten mun esimerkillä. Ja sitten kun mä
jos mä pääsen sinne, niin eli tämmösten niinku joukkovoiman ynnä muiden kanssa, niin mä otan vastaan kaikki ilomielin niinku semmosia ongelmia, mitä tulee vastaan, niin minä ja Markus varmaan sitten, kun ollaan siellä, niin ainakin ollaan ilomieliä ja autetaan, vai mitä, Markus? Eli se on niinku, se on yksi minun lupaus, kun mä rupaan niin kentälle, on se, että mä olisin aidosti siinä kentän kuultavilla. Aidosti kentän mukana, aidosti ihmisten läsnä, aidosti niinku ihmisten. Mulle se on tärkeetä, että ja sitten mulle voi ihan oikeesti sit sinne niinku tulla niinku tapaamaan, jos mulla on aikaa, niin mä otan ihmisiä vastaan ja ihan ja läsnä ollessaan otan niinku jos aikaa riittää. Et mä menen sen takia, että mä olisin ihan oikeesti minun kehitysvammaisten ihmisten niinku äärellä siellä. Kun siellä on niin paljon semmosia kehitysvammaisia, niinku meilläkin Lyhdyssä, jotka ei puhu. Jotka on pyörätuolissa. Kuka niitä sitten niinku antaa niiden äänen ulos? Jos en minä, niin ei kukaan. Eli mä yritän olla sitten semmoista ihmistä ääni, joka ei pysty puhumaan. Että kiitos.